Se oikeastaan se idea lähti ihan siitä, että mulla oli ollut itselläni vähän ajatuksena lähteä johonkin laskemaan, kun lasku on kova harrastus ja sitä on useamman vuoden tehnyt. Sitten oli itse asiassa yksi kaveriporukka oli lähdössä tai kysyi Alpeille mukaan ja sitten toinen oli lähdössä Japaniin. Ja heillä oli niin kuin vähän taustatietoa jo siitä Japanin meiningistä ja liput jo hankittuna. Ja sitten mulla oli oikeastaan itsellä se paikka jäänyt aina käymättä. Tästä se matka lähtee. Mä en ollut jotenkin edes ajatellut, että Japanissa voi ylipäätään lasketella. Itse asiassa moni mulle on sen jälkeenkin sanonut tai todennut, että voiko Japanissa lasketella. Oikeastaan vähän kävi silleen, että se niin kuin voimistui se ajatus sitten siitä tavallaan entisestään, kun sen idean oli saanut päähänsä, niin sitä ei enää halunnutkaan vaihtaa. Se kuulosti jo niin houkuttelevalta, että sitä ei halunnut vaihtaa enää mihinkään muuhun. Täällähän sitä ollaan lähes kohti Nagoyaa ja sieltä paremmille Hakuban-lumille. Toivotaan, että ei ole pelkkää vesisadetta. Ei ainakaan pitäisi olla säätieteen mukaan. Puuteria noin 2,5 metriä, niitä kohti. Safely in Japan. Poistukas vielä 5 Etelän meininki. Mä en tosiaan niin kuin millään tavalla osannut oikein kelailla, että millaista se niin kuin laskeminen siellä oli. Että mä niin kuin jotenkin olin Japanista aina funtsinut, että se on semmoinen joku Tokio, että se on tosi semmoinen miljoona kaupunki. Ja mä en oikein osannut silleen kuvitella, että siellä olisi joko laskettelumahdollisuuksia tai sitten siellä olisi jotain älyttömän hienoja hiekkarantoja. Ja siellähän on itse asiassa molempia. Ja sehän siinä onkin tavallaan aika erikoista, että toi paikka, missä mekin oltiin, niin siitä ei hirveän pitkä matka ole niin kuin tullaan rannikolle, niin se homma muuttuu niin kuin ihan täysin. Mä ajattelin muistaa, että nyt sä katsoo tolle. Fucking Europeans. Fucking face. Kauhea homma. Tervetuloa. Kamosika. Se on ihan Suomeen. Kamosika. Sellainen se on. Ilkka, me lähdetään Kaljalle. Joo. Doing a documentary. She wants to be on the documentary. Girlfriend around the corner is Jamie, and we live in Australia. We come to Japan because Jamie's best friend is a teacher on exchange for 12 months, and we've seen 9 days of Hiroshima, Kyoto, Osaka, Nara, and Tokyo, and then we come here for 4 days to do some skiing. 3 days ago from now,
today's our 4th day. We learnt skiing for 2 days, and then we learnt snowboarding yesterday and today. And the best part about Tsukuba is, well, everyone's really friendly, everyone's willing to help, and instructors are really good, teaching us how to ski and how to snow. And yeah, it's one of those experiences that we'll leave and we'll never forget it. We want to come back. Se tuli tosi yllätyksenä, että siellä on itse asiassa tosi paljon tiheätä puustoa, minkä välissä sä lasket. Et siellä on tosi paljon puuteria, mutta siellä on myös ihan älyttömän paljon sitä puustoa, mikä tekee siitä laskemisesta myös tietysti sitä aika vaikeaa. Et ne on tosi jyrkkiä monet niistä rinteistä ja siellä on tosi paljon puita ja sitten siellä on oikeasti älyttömän paljon sitä lunta. Niin se ei ole todellakaan niin helpoin paikka lähteä. Sides of the slide, but able to either stop, grab a tree, grab a bush. Siellä oli aika paljon tällaisia niin kuin opaspalveluita ja me otettiin parinakin päivänä semmoinen yksityisopas ihan siitä syystä, että me ei tiedetty yhtään, että mihin siellä kannattaa mennä ja mihin ei. Ja Japanissakin vyöryy aika paljon tai tuolla Hakuba-alueella nimenomaan. Niin ne oli niin kuin parhaita päiviä, koska me päästiin turvallisesti sellaisiin paikkoihin laskemaan, missä oli myös niin kuin parhaat laskut. Ja siellä myös pääsi sinne niin kuin tavallaan puuttomalle alueelle. Onhan siellä puutonta-aluetta, mutta syy minkä takia sinne ei monestikaan suositella mentä, vaan se, että ne vyöryy tosi helposti. Ja jos et sä tiedä, mitä sä teet, niin se on aika turha riski ottaa. Yksi niin kuin tosi erikoinen juttu, mitä en ole kyllä törmännyt Alpeilla koskaan, niin on tämmöinen vuoristoeläin, joka nimi on Kamoshika. Se on niin kuin me eka katsottiin, kun me oltiin siellä laskemassa, siellä oli semmoinen joku, siis se näytti ihan karhulta ja me luultiin, että se on niin kuin joku peto. Siis se on Kamoshika, en mä tiedä vieläkään mikä se eläin on, mutta ei se ole vihainen eikä aggressiivinen eikä mitään, mutta todella erikoinen.
Niin, kyllä. Lääkkeen nimi on Asahi. Sitten toinen lääke on Henkel. Ja kolmas lääke on Sake. Hello. Kun me mennään niin kuin noin pitkä matka itään, niin siellä on jo ihan välimatkankin takia se kulttuurihan on ihan erilainen. Että jos sä mietit vaikka ravintolassa käyntiä, niin tuolla saatat aina kengät pois. Itse asiassa saatat hyvin pitkälti joka paikassa, mihin sä menet, niin aina kengät pois. Ennen kaikkea ravintoloissa, mitä sä et ikinä tekisi eurooppalaisessa ravintolassa. California roll one, and shrimp tempura roll one, and tuna avocado roll one, and Hyvin yksinkertainen setti. Ei tilattu kuin 40 itemia ja hän oli edelleenkin kartalla. Kyllä. Toistamiseen. Toistamiseen, kyllä. Parhaiten mulle jäi mieleen se ihmisten ystävällisyys. Mä voisin kuvitella, että me ei Tokiossa käyty, mutta jos me mentäisiin sinne, niin vaikka se on 100 000 kertaa isompi kaupunki kuin esimerkiksi Helsinki on, niin mä luulen, että mua pelottaisi varmaan vähemmän siellä yöllä liikkua. Mun mielestä, että siitä laskemisesta saa eniten irti, niin on sellainen vinkki, että kannattaa treenata aika paljon. Sekä laskemista että ihan muuten fyysistä kuntoa. Siellä tosiaan se, että kun sä kaadut, niin se vaatii aika paljon voimia, että sä pääset sieltä ylös. Vaikea sanoa, että suosittelisinko enemmän kuin esimerkiksi alppireissu, että ne on kaksi tosi erilaista maailmaa. Niin kuin molemmissa on hyvät puolensa, mutta siis ehdottomasti voin suositella. Ehkä silleen, että jos lähtee hakemaan sellaista jotain, niin kuin sanotaan Saksan hintatasoa tai näin, niin Japania ei missään nimessä ole niin kuin edullisin paikka lähteä. Että siinä niin kuin jo ihan lennot ja kaikki tommoset, niin siinä pitää varata sitä budjettia vähän enemmän. Mutta se mitä kannattaa huomioida, niin että se on rankkaa fyysisesti ja sitten se, että se ei ole niin kuin halvin paikka ehkä lähteä. Se on niin kuin hyvin erilainen.